Satu Rämäkkö ja talous- ja henkilöstökoordinaattori. Henkilöstökoordinaattorina niin työkseni teen kaikkea, mitä liittyy siihen työsuhteen alusta, työsuhteen päättymiseen saakka. Niin kaikkea siihen liittyvää. Ja sitten toki yritän olla sekä johdon että henkilöstön tukena ja apuna kaikessa siinä, mitä siinä työsuhteeseen liittyvissä asioissa tarvitaan. Ja sitten talouden puolelta, niin siellä on näihin hankkeisiin, kehittämishankkeisiin liittyviä talouteen liittyviä asioita pyöritään. Ja sitten totta kai tuohon Inton taloushallintoon liittyviä asioita ihan laidasta laitaan. Missä mä oon hyvä? Pohjalaisena paha lähteä kehumaan itseään, mutta jos jotakin pitää sanoa, niin mä yritän olla hyvä henkilöstön ja talouden osalta, tehdä parhaani siinä. Mistä innostun? Siis henkilöstöpuolen ihmisenä, niin totta kai mulle on kaikista tärkeintä se, että mä näen meillä ihmiset tekevän työtä, Inton tavoitteita kohti innostuneesti ja tyytyväisenä ja iloisella mielellä, niin kyllä siitä ei siinä voi olla kuin itse kiinnostumassa sitten.